No niin, ja Mortal olisi Teppo PvP, ja tänään me pelataan Hypixelissä Skyversia häkeillä Hamotenkin kanssa. Joo, se ei kyllä vielä häkeillä, se ei uskalla. Ui, mä saan Aerosboardin. Mutta häkkiä kyllä Aerosboardin. Tuskalla karvoi. Ei. Karvoi ei. Hei, tänne ehkä tulee, kun se vituttuu. Hei, tuu tänne alas, mennä häkätään se. Ei, mutta mitäs joku tulee? Ohdamalaisuus kavereihin. Oli, onks nyt mun kavereissa? Oho, ohdamalaisuus kavereihin, homo. Hei, tuu tänne alas, mä häkkään ne. Tulossa kato tänne näin, tuu tänne alas, mä häkkään ne. Miten sä? Alas. No kun nää vittu tappaa meitä. Ei ne tapaa mua, kun mulla on häkit päällä. Mä näen ne. Oi vittu, ne on tulossa. Tappuuks se sut? Mä tapoin sen. Hyvä. Oi vittu, jos hän tää pusakamaa. Missä sä oot? Mä oon tässä. Nibulla. Miten nyt on näin pusakamaa? Tyyppi vaan rektas. Niin häkeillä. Sä tapoit mulle. Tapoinko? Mm-hmm. Miksi mä pystyn yrittämään vitun pottua? Mistä lakaa sitä kusiservu? Ei lakaa. Läpäs nyt kuule pikkupoika, kuule monta tiimiä tässä vielä jäljellä? Teams left 6. Otan no itse asiassa. Kato, mulla on 6 lumipalloa. Ei osunu yksikään pallo. Mulla on vielä kananmunia. Me tavataan ensi jakso, ei jakso, kun vittu matsiin tuossa. Mä katsoin ihan rauhassa. Hei, tuo, en mä osunut toi yhdelläkään pallolla. Vittu mä oon hyvä. Onks sulla tää anna? Turpa! On. Turpa kiinni kuuluva vittu sieltä. Mulla on anti-knockbackikin, hei kato päällä. No sit sua ei voi tiputtaa. Ai ootko varma? Varmaa. Kato, ei voikaan. Ihme. Vähän OP-häkki. Vähän OP, mä luotan häkkiä, kun lento päällä. Pitäisikö mennä keskelle häkkäämään? Pystyykö täällä lentää? No, en mä tiedä, testaa. Testaa oman osaan. Pystyy, kato perkele. Pystyykö, mitä heino? He ei pystykään. Mä menen keskelle häkeillä. Keskelle, vähän OP. No niin, nyt lähti. Killaura kato päälle, jos niin tulee joku gay. Ei, luuttaa siellä. Täällä on oi, protektio IV-housut. Ei tässä mut nyt tapetaan. Ui no, jumalauta! Ei. Mä sain projektile protektio IV. Ja mikä? Missä? Täällä, kuu eteenpäin. Täällä just. Ei se mulle maa mitään. Nyt pää nyt venaa. Varo se tulee. Ai vittu, se kuolee. Lähti kato mun karkua, sä nössö. Varo se bovi. Onks lähes bovia? Onks mulla bovia? Ai sun mukaan, kato. Mulla on Ender Pearl, mut mulla ei bovia. Kato, mä oon invitän nää ripulikyyrtä paskaa. No siinä on ihan ok, mä mulla häki. Niin on. Sais mulla hakata sitä seinän läpi. Kato, omena. Minne se lähti? Bovitta, mikä bovilla on? Se on joku, eikä se ole tossa. Ei. Juokse pamppa. Bovitti mun häkeillä. Se yritti mua. Eikö se, ei se osunut? Ei niin. Aika junni. Tuli se taistelee jo, hei mulla on Ender Pearl. Onks toi vikatyyppi mun lisäksi jäljellä? On. Juttu. Joo, se on vikatyyppi. Menee eteenpäin, homo. Onks se hyökkäämässä? Enää mä katson, missä se on. Se on... Vaiskin tiedät, että se on bovittamassa, koska se on niin vitu jonne. Sitä aika lähellä varmaan. Se on bovittamassa, koska se on niin jonne. Niin. Hei, missä sä oot? Hei, onhan me vedetään keskellä kautta sen kiippuun. Joo, se on täällä yli. Ai vittu, se on tuolla. Pysytti taas paljon bovittaa, kun taas hän puhuttiin. Tiesikö, että mulla on Ender täällä, eli hyökkääkö? Joo, joo, hyökkää. Sä voitit ihan etsi. Varo! Vittu, oliks sillä OP-omena? Ei se voi häkkeriä voittaa! Joo, tää on paska servo, jos häkkerit kuolee muka täällä näin. Vittu, no, jumalauta! Sä löit sitä pikkuksella. Vittu, niinku se vain vaihto sen sanan paskan käteen ja sit oli joku apusekamat. Hei, Jonne, mennään uuteen. Joo, joo, mennään. Tu, mikä häkkeri toikin oli, saatana. No, nyt me ainakin voitetaan. No, niin, nyt me voitetaan, kun mä laitan sellaiset häkit päälle, niin se ei mitään rajaa. Ja ottaaks mulle regen häkki mitään? En mä tiedä. Pääsit sen. Pääsin.
kuvaan koko ajan just sen. Joo. Pum, kommentoikas, että haluatteko häkeillä Skyvarsia lisää? Toni ja nyt ollaan toisen matsin parissa. Juu. Toivottavasti tää minä. Seuraavaks sä meet alas, kun mä tapaan niitä ja sanat mulle hyvän miekin, millä voi reikki takkata, kun mulla on niin apu sitä häkkiä, niin pystyn hakkaan sitä vitun kaukaa. Joo, mä meen alas. Saatko sä miekkaa? Mitään hyvää. Saatko sä miekkaa? Sain. Mulla ei oo mitään, muuta kuin tällä. Tänne, niin mä annan. Onks sulla mikä miekka? Puu. Ei vaan vittu. Kivi. Noni. Voidaan mä laita tosta autos boardin päälle. Autosport. Ui vitsi, tuolla on OP-kamakkuu. Millä? Ai jumakata varmaan sua ammutaan häkeillä. Yritääks mennä tappaa? Kato, mulla oli fast place päällä, näitkö? Tää toimii kuin tällä regen-häkki. Regeni, joka oli päällä. Mennäänkö tappaa se? Millä se... Onks sulla bovi? Oi jumakata, tuolla on apusekamat. Sillä on apusekamat. Hei, mennään keskelle. Hei, tiputa se. Me keskelle otan, ettei se pysty mun tiputtaa. Ei vaan niin, ei se pysty suojaamaan. No niin, hyppää. Miksi? Oho. Hei, kato, täällä on homoja. Ui vitsi. Nyt varmaan me tappaa ne. Mä kuolen. Tai no, mä pysyn vähän täällä kallalla. Et sillä. Varmaan saa apusekamat tällä. Anna mullekin jotain hyvää. Ei mulle hyvää. Hei, tänne tulee joku jonne. Me ei tukkule kauan, kun mä pomitan sen. Ei mulla bovia, mulla on 60 arvokaa. Varmaan tuolla on tuollainen paskaskeleton. Etsillä levis. Mut se sai tosta vedestä. Mitä toi tuntuu, miten toi skeletoni voi nähdä mussia? Varo selkää, varo! Ai. Etsillä. Haluatko sä Timu kypärän? Joo. Ei varo! Varro, mä kuolen. Etsillä mä en kuollu. Mulla on 2 HP. Lähetä mulle karkuun. Lähetä Regena HP:tä, Taldo. Juoksis jo. Mä juoksin koko ajan. Mennä tänne saarelle. Täällä pystyy olemaan rauhassa. Eikö ne ollut apusekavat tällä keskellä homoilla? No tänne. Minne? Tänne tuli homo mun takalta. Ei vittu nää jonneja. Oli homo, haluuks kamaa? Ota tosta tollasta. Nyt on. Hei, mä tarvii paremman miekan, mulla on vaan kiviimisbordi. Ok, no ota tästä aeronsbordi. Oi. Mulla on nyt ihan loppu. Hei, ota tästä damagerisestä on se potu. Mitkä damage? Mitkä resistä se damage potu? Hei, mullakin on aeron. Muuten mun regenihäkki ei sit toimi. Ok, no ei se mitään. Mennään. Tuolla kato keskellä on apusehomoja. Onks tässä tässä OP-omenia? En mä tiiä. Joissain testeissä on. Onks nää homoilla alla täällä OP-applet? Niitä on tosi harvoin. Tapaan etsillä. Tapaan mä saan dashboardin. Onko hyvä, mennä tappaa tää jonne. Se on tuolla. Mulla on dashboardi. Ei mennä, luutataan. Älä mene sinne, sä kuolet silleen, jos se mitu hyökkää. Mitä nyt jos kohta tulee bänni? Hei, onks sulla bovia? Ei. Ujumaan mä sain Fire Aspen. Iron Mega. Haluut sä sen? Joo, anna tänne. Anna sen D-Sportin. Nyt mennään tappaa tuon. Eikö, ens ottaa se sun D-Sportin. Okay. Mulla ei oo enchant. Se idiootti kakka kikkeli karvanen niin kebabimies menee tuolla. Ei mulla bovia! Etin mulle tältä chestistä bova. Kyllä löytyy. Niin löytyykin. Pakko löytyy, jos se löytyy niin kuusinen servo. Ui, FS1. Vähän ensantopulloja, noin. TNT-tä. Lumipallo 64. Hän mä tiputan sen. Kato Famotekki. Joo. Ota malliin, kun tulee isä, että isi tiputtaa. Missä se on näissä? Ai tuolla. Tiputa. Kato, mikä näit sä minkälaista settiä. Hei, mutta mulla on... Toimii katsotaan fastbovi. En mä tiedä testaa. No ei bovia. Oi, mä saan lisäarveita. Kun sitä vitun bovia. Eti mulle bovi! Äikä selitellis. Just have been refilled. Mitä sä... Hei, mä löysin sulle kaks arvoa. Teppo, täs on nää arvoa. Mulla oli tää arve tähän helvetisti. Musta tuntuu, että kohta sä sinne tulee. Siis me tapetaan se.
tuntuu, että kohta ei yhtä tule enää minnekään voi myödä tätä peppua. Tajuutko Famo, että meillä on apusikamat? Tajuu. Mulla on saakelisti lumipalloja. Hei, voitettiin me tää. Ei voi. Game ensin 5. Mikä se on? No, tää peli loppuu 5 minä päästä. Nyt pitää nopeammin tappaa kaikki. Tapaan ne. Ei oo pubia saatana vieläkään. Ei hoittaa, mennään nyt tappaa. Knoppax Limepalli. Me hävitään. Mulla on heidät, miten niin hävitään? No koska 5 minuutin päästä kukaan ei voita. No sit me bännitään ne. Käy nyt nopeeta. Joo, no me tappaa ja justiin se, kun mä otan, laitan tätä ripulipaskaa tänne chestiin. Tajuuks, ettei mulla kaupan, kun mulla on 2 enterpääräliikkaa, kun mä jytkätän heimillä. Anna mulle yksi. Miks? Mäkin tarviin. Missä ne tyypit on? Ai tuolla vieläkin. Oota mä... Mennään. Tuu. Kato, kun lentää toi tuolla alas. Tuu Teppo. Mä jytkäytän. Vittuko jos sä saatana bovia? Tuu tänne niin käy tappaa. Mennään tappamaan. Sinne sitä ihan välttämättä haluu. Rakenna sä, koska sua ei voi. Ai vittu! Jumalauta, ei voi tiputtaa, perkele! Vittu kilaura, saatanan paska! Vittu, jumalauta tam! Ei kun vittu, mä heitin se vittu, saatana, se osu siihen vittu pellee, saatanan pellee! Vittu, tää on paska servu, ei vittu, tää Hypixeli on maailman paskin servu, missä mä oon ikinä vittu pelannut. Vittu, saatana. Mulla alkaa vituttaa tää saatanan paska Skylarsin pelaa. Mennään nyt yhteen peliin vielä, et me rektataan sillä kaikki. Homo, mennään yhteen peliin vielä. Tu me rektataan niin. Tavataan ensi katsomassa. Tuota me rektataan nää kaikki hevoset. Mene nyt sinne, ei oo koko päivän aikaa. Joo, mä olin kolmas. Vittu kun häkeilläkään enää pärjää, kun on niin saatana opeita. Sä heitit se väärää kohtaa. Turpa kiinni ja tuu nyt tänne dildoilemaan. Joo. No nyt ihmiset. No nyt tulis jo. No joo. Tai siis menis jo. Häkkerit. Tiesikö tällä muutkin häkkää näköjään? No en mä usko. Ai en usko, kun ne vetää häkit päällä. Kokona malakavalla. Yötä kolmas. Bum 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 bum. Tässä. Blokkeja! Missä on keskikohta? Siinä! Ei oo näkynyt. Nyt näkyy. Hyppää Harri! Ja meidän selkää. Hei, tulee homo! Ai vitsi, mulla on. Vedätte perseen, se etsin levis. Tänne ei kuule Jonneja tule. Hei, tänne tulee toinen. Kamu hakkaa. Ei kukaan hakkaa, vaan heittää mun. Tapas sen. Yritän. Ei se kuulu. Ei kuulukaan, kun se etkät osaa. Hei, mistä me päästään nopeiten keskelle tosta? Tämä mappi logaa. Hei, se on tulossa Daldo. Tapetaan se. Se on logo äijä. Kato, mä hakkasin sitä tällä ripulilla. Mä menen raiskaa sen, oota nyt mä lähden. Noin, etsin levis. Liian homojana, ei näin saada pvptää. No niin, nyt lähdettiin keskelle sitten Arno. Seuraapas häkkeri, niin häkkeri neuvoo sulle tien. Kerrokaa mitä te olette mieltä muudesta häkistä. Wurstista. Tää on hyvä häkki, mikä sun on. Onko se parempi kuin Hutsumimies? Oh. Come on, älä lagaa. Tää tappaa mut. Tuo auttamaan Dildo, mä kuolen. Mä kuolen ihan just. Joo, mä kuolen. Mäkin kuolen, kun nää apusekamat. Joo, mä kuolin. Mitä vittua nää häkkeröi? Tää on ihan paska servu. Tää pitäis olla niinku sellainen, mikä ei oo OP. Tuu keskelle, kun menee, niin kaikille on niinku Brottu X, vittu Aero, Timukamat. No niin, mennään yhteen peliin vielä. Mennään suoraan keskelle nyt. Ihan suoraan mennään keskelle. Otetaan menee apusekamat sieltä, sit apuse häkätään kaikki. Joo. Tajuutko? Menee. Joo, mä mennään sinne keskelle ja häkätään. Nyt mennään. Saanut vaan mulle suora palikat, mä menen keskelle. Joo. Mä saan onneksi kitistä ja musta. No niin, anna mulle niitä, mitä kittejä sä käytät? Säästät tos
sitä oksekittiä. Mistä sä sen sait? Mä voitin sen. Mistä? No niin, nyt ollaan. Ui, tosta kun pääsee noin nopee keskelle häkeellä. Niin, no niin, nyt mä annan sulle nää palikat, mitä mä saan. Mä heti palikat. No niin, palikat tänne. No niin. Palikat tänne, homo. Nopeesti! Ootte joku homo jo keskellä. Tuu tänne miekan kanssa mun perässä, Daldo. Joo, joo. No nyt ei kyllä kenelläkään kuule enää mitään mahdollisuuksia. Ei niin. Paitsi jos täällä joku homo on jo ennen meitä. Oi apusekamaa! Tää on sama mokka. Haluuks apusea? Joo, mä löysin bovin. Tuottaa. Täällä on sulle OP-bovin. Koota, täällä on homo. Tuu katto. Se homo lähti karkuun. Tipuneekeri lapsi. Mä bovaan sitä. Se homo on kösti. Ai, täällä on toinen homo. Etsillä. Noin. Tehän sä OP-bovin. Anna OP-bovin. Siinä sulla on vähän arvoa. Oi takana. Vittu. Varmaan laitan fastbovia päälle, katsotaan toimiks tää. Mistä fastbov? Paljon toi dynamiitti tekee damagea? No, aika vähän. Tän on riippuu ihan suoraan mureesta. Tää toimii tää fastbovi, tää vaan kusee kaikki. Tuu mennä tappaa. Voi mä häkkään sen. Joku homo povittaa. Oi vittu, mitä vittua, joo! Vittuun paska servut nää saatana. Imeekö nää vitun häkkerit täällä onks jo vittu munaa? Vittu, tää on niin kusinen paska servu, ettei mitään rajaa. Vittu, tää Ovneri saatan pitää ampua haulikolla. Saatana, mikä servu. Joo, painakaa liike, jos haluatte, mut mä tällaista paskassa mä ikinä vittu enää pelaa, saatana. Tällaista vitu kyrpä jaksaa kukaan vittu, saatana, kun on vittu haipikselle kusetus paska servu. Joo, mut se ois ensi videon pariin, morro, käykää kyllä FAMO-kanava.